Tervehdys kaikille. Nyt kerron 30 sekunnissa, kuinka tehdä maailman parasta lettua, ja se on todella hyvää joka kerta. Eli myllärin oma jauho on mielestäni paras, koska siinä on sekoitettu tasapuolisesti kaikki jo. Täys hyvä kaurajauhokin. Ohje on sellainen, että laittaa 4 desilitraa maitoa, 3 vettä, ja ensin vatkaa kananmunaa, ja sitten laittaa maidon ja veden sinne ja vatkaa, ja laittaa jauhot ja vatkaa, ja antaa 5 minuuttia mennä, ja sitten laitetaan paistamaan rypsiöljyllä. Siinähän se kaikki on valmista. Wow.